Terve! Tällä kertaa oli tarkoitus maalata nuo puhalletetut osat. Ja ne on nyt tässä majöily tallissa puhtaalla metallilla parisen viikkoa, joten me joudun niitä pikkusen käymään läpi vielä rälläkän teräslaikalla ennen kuin me niitä alan maalaamaan. Ja varmaan niitä nyt pitää hiekkaakin niistä ottaa pois, mitä niissä on, vähän poistaa, mutta joka tapauksessa me tehdään sen nyt ensiksi, eli me käyn osat läpi, sen jälkeen tähän pitää rakentaa jonkunlainen koppero tai suojata jonkunlainen koppero, että sitä maalia ei ole joka paikassa, ja sitten aletaan maalaamaan. Mutta ensiksi lähdetään noita osia nyt vähän käymään niin sanotusti hienosäätämään läpi. No niin, sitä maalausoperaatiota varten mie asentelin tuommoisen poistopuhaltimen tuonne pumpun viereen, ja se vettää nytten kohtuu paljon enemmän kuin tuo minun vanha tietokoneen tuuletin, joka on tuolla. Itse asiassa tuo lähtee pyöriin väärään suuntaan, kun tuon lyöpii päälle, eli ilmanvaihtoa on. Sitten mulla on tuloilmaksi, suunnittelin, tuolla on ilmastointikoneen poistoreikä tai talon ilmanvaihdon poistoreikä, niin sieltä saapii niin sanottua suodatettua ilmaa tai pölytöntä ilmaa tänne. Sehän on paha hajusta ja varmaan joskus kenties kostealtakin, mutta sen kautta saadaan niin sanottua tuloilmaa tänne, puhasta tuloilmaa. Mutta sitten se läjä on siinä, ja näistä nyt pitäisi alkaa käymään läpi. Näissä on jonkun verran tullut ruostetta tänne, mihinkä on jäänyt tavallaan näitä, mitä nämä nyt on, tuommoisia koloja, missä on ruostetta, niin ne on nyt lähtenyt niin sanotusti ruostumaan lisää. Mutta me nyt käyn tämän ainakin kuitenkin läpi, ja näistä tämmöiset pahimmat kohdat vähän sen tuolla teräsharjalla vielä ennen kuin minä alan niitä maalaamaan. Näitä minä en tiedä, että mitä minä näille tehen, kun tänne on jäänyt aika paljon, niin on ollut aika hankalakin paikkaa ruoan puhaltaa, mutta ei siinä, aletaan värkkäämään. Takakynkkä olisi siinä, ja me molemmat näistä nyt jouduin käymään läpi kokonaan, kun me kävin tuossa naapurissa prässissä, puristettiin nuo laakerit pois, niin me yritettiin puristaa näitä poslia pois, niin nehän ei lähtenyt ja ne piti polttaa. Ja luonnollisesti kun ulkona poltat ja siellä vähän lunta sattaa ja lunta on, niin ne otti vähän vettä itseänsä ja sen jälkeen ne ruostui. Ja toki siitä tuli sitä paskamössöä, mitä noista kun ne poltti, niin noihin tuli, niin ne samalla hioin pois nyt siinä. Mutta nyt ne pitäisi olla periaatteessa sillä, että ne ei tarvitse mitään muuta kuin käydä vaan rasvan poistolla vielä läpi, kun minä näillä paskahanskoilla niihin koskin, niin se luultavasti on rasvaa vielä. Mutta sitten tuo etuapurunko, niin sille nyt ei käytännössä tarvittanut tehdä juuri mitään. Minä vähän sieltä täältä sitä otin tuolla harjalla, mutta esimerkiksi niin tämmöiset kohdat, mihin on jäänyt, tai näkee, että tuonne kuoppiin on jäänyt vielä ruostetta, niin nämä käy vielä fosforihapolla läpi nuo, ja sama kuin tuollakin on. Muuten nuo osat alkaa olemaan, minä nyt vein harjalla, teräsharjalla nuokin puhistelin pikaiseen kuitenkin, että minä sain niistä tavallaan sen hiekkapölyn pois, niin se oli aika paljon pinnassa sitä hiekkapölyä. Se ei lähtenyt puhaltamalla, niin minä nyt tuolla teräsharjalla ne sitten vein. Tuo koukku on ollut tosi ruosteessa, ja siinä näkyy vieläkin noita tuommoisia, mitä no nyt, tuommoisia niin ruostekuoppia, niin tämä pitää varmaan kokonaan käydä läpi vielä tuolla fosforihapolla, että sen tavallaan pysäyttää sen ruostumisen. Samoin kuin nämäkin varmaan tämän taka-akselin jutut, niin käyn fosforihapolla nämä pahimmat kohdat vielä läpi. Ja kuten näkyy, pikkutippa kun tipahtaa vettä, niin heti alkaa ruostua. No niin, kaikki osat on nyt pyyhitty, mitkä on pyyhitty. Ja kaikki tämmöiset rypyläkohdat pyyhin tuolla fosforihapolla. Ja minä nyt en tiedä, että se oli varmaan jotain 30% ehkä. Anitroli taitaa olla 20%, mutta
luulisin, että se tehoaa paremmin. Niin luultavasti me joudun käymään nämä teräsharjalla tai messinkiharjalla vielä läpi sen takia, että siihen jää pistää fosforihappoa tavallaan tai sitä pölyä nyt tuohon pintaan, kun se vaikuttaa, se kuivaa tuohon. Vai olla vähän overkilli tai sitten voi olla huono asia, en tiedä, mutta tällä mennään. Ja sitten seuraavaksi tässä alkaa hitsailemaan nämä kallistuksen vakaajan tangot. Näistä on lähtenyt aika paljon ruostunut materiaalia pois. Noita olla 18 ja mittasin. Tämä on huonommasta paikasta 16 ja tämä on 16. Eli pusla pyörii ympäri. Tämä on oikeastaan vielä pahempi. Tarkennappa siihen. Niin. Tässä on semmoinen ihan selvä kuoppa läpi tämän koko tangon. Niin minä olen melko varmasti hitsaamaan näihin vähän sen lisää materiaalia ja sitten käymään rälläkällä niitä läpi tasotella. Saataisiin mahdollisimman tiukat puslasovitukset noihin sitten. Mutta ei siinä, minä taidan jättää tämän nytten tähän ja huomenna sitten jatkan taas tätä juttua tässä. No niin, tangot on hitsattu ja silottelinkin jo. Pyöreitä niistä ei saa tekemälläkään pelkällä rälläkällä, mutta nämä oli 16 puolta suunnilleen ne ohuimmat kohdat näistä, niin on se parempi nytten, kun se on kuitenkin lähemmäs sitä 18 joka paikasta tuo kuun, että se olisi sen 16. Mutta tästä toista puolesta tuli parempi. Tässä ei ollut niin paljon kulumaa. Toki täällä vielä on tämmöisiä kuoppia, mutta en nyt jaksa alkaa tätä värkkäämään sen enempää. Kyllä se luulisi sen puslan tuohon menevän ja pysyvän paikallaan. Mie en muista, mikä ne puslien koot oli. Siellä oli 2 eri kokoa, niin täytyy ottaa se pienempi koko näihin. Mutta ei siinä, vänkö olisi nyt valmis. Ja nämäkin on täällä kerennyt jo kuivaa, kun mulla on tässä muutama päivä mennyt, että me on taas tässä tallissa ollut. Eli nuo pitäisi alkaa puhistelemaan ja muutenkin puhistelemaan tätä tallia ja rakentamaan tosiaan se jonkunlainen suojaus tähän, että pystyy alkaa maalaamaan.
Minä asettelin noita vähän tuohon pöydälle ja ne nyt alkaa olleen siinä. Näistä osa voi olla, että joutuu ottaa pois ennen maalausta tai vähän järjestelemään. Mutta nyt katsoa. Me yritän mahdollisimman paljon tässä nyt maalata yhdellä kertaa. Sitten etutukivarret on tuossa ja etuapurunkoa ja toinen tukivarsi ja koukun, mikä tuo nyt on tuttu, tanko ja taka-apurunko on tuolla. Nämä on sillä, että näistä ehkä pystyy pyörimään ympyrää, että ne saisi kerralla maalattua kaikki. Ja sitten mulla on tosiaan ne takakynkät, vai miksikä niitä nyt sanotaan, ne on tuolla pöydällä vielä, niin me maalaan ne sitten, kun me maalaan näistä toiset puolet. Niin voi olla, että menee sillä niin ehkä 2 maalauskerralla tämä homma läpi. Ja nuo takavetarit, mitkä on tuossa, niin ne pitää myös maalata, mutta ne pystyy maalaamaan yhdellä kertaa, kun niitä pystyy pyörittämään, niin pitää melkein katsoa, että maalaako ne lattialla vai missä, mutta katsotaan sitten jossakin vaiheessa. No niin, seuraava ilta. Tässä ollaan taas ja vähän ollaan lämmitelty. Täällä nyt alkaa olemaan semmonen ehkä 20 astetta tällä katorjaassa ja mennään tänne hupun toiselle puolelle. Niin täällä on 11 astetta ja siinä on maalit. Tosiaan tämä kootin RM40 olisi nyt tarkoitus maalata nuo osat ja sen piti olla hyvää ainetta noihin ossiin. Ja koska tätä on 3 litraa melkein, niin sillä maalataan nyt tuo pohjakin sitten tuosta autosta ja varmaan sitä käytetään johonkin muuhunkin. Ja pienillä letkuilla mennään. Pitäisi olla isot letkut, että saapii paljon ilmaa tulee läpi, mutta valitettavasti mulla on nyt nuo letkunpäät kaikki rikki. Ja minä en muistanut käydä hakemaan uusia letkuja enkä uutta letkunpäätä, niin se pitää mennä näillä pienillä. Mutta tuskinpa se nyt tähän meidän maalaukseen paljon vaikuttaa, vaikka tuo pinta nyt vähän huonoksi tuleekin. Mutta ei siinä, minä alan sekoittelemaan maalit ja laittaa letkut paikalle ja varmaan käy vielä vähän puhaltelemassa pölyjä noista osista pois. Maalauksen lopputuloksen näette tässä ja tuolla maalilla saisi varmaan ihan hyvääkin pintaa, jos vain haluaisi. Nythän se on tuommoista appelsinimaista senkin takia, että se on jätetty niin paksuksi se maali, että sillä saadaan mahdollisimman paksu kalvo näihin maalattaviin kohteisiin. Ja nämä on maalattu nyt yhdellä sekoituskerralla 2 kertaan. Minä ootin välissä 4 tuntia. Tuolla maalilla on aukioloaika 8 tuntia, kun se oli tuolla hittaammalla kovetteilla. Nämä oli pikkusen pitempään. Tavallaan ne oli seuraavaan päivään asti nyt kuivanut
ennen kuin me laitoin niihin toisen kerroksen. Ja sitä mie en tiedä, että saisiko sitä tehdä niin, mutta mie nyt sen tein kuitenkin. Mulla se ensimmäinen sekoituskerta ja maalauskerta meni vähän plörineksi, kun mulla jäi se maali vähän liian paksuksi. Ja mie luulin, että se oli se 3M kippo, mistä se ei tullut läpi, kun siinä on se suodatin tavallaan, tai se, miksikä sitä nyt sanotaan, se verkko-osuus, että se ei tule siitä läpi, mutta se ei ollut siitä, vaan se oli vain yksinkertaisesti liian paksua se maali, että se ei tullut läpi tuosta ruiskusta kunnolla. Vaikkakin mulla on siinä 1/6, kohan se nyt on se suutin, niin silti. Mutta nämä on tosiaan maalattu 2 kertaan 2 eri sekoituskerralla, ja näissä varmasti on nyt pintaa ainakin, tai kalvoa on tarpeeksi. Sitä mie en tiedä, että ihan joka paikkaan mie en välttämättä saanut sitä maalia menemään niin paljon kuin mä olisin halunnut. Mutta luulisin, että ne on nyt ainakin paremmat mitä ne oli, ja ei ne nyt varmaan ihan heti ala ruostumaan. Tämä on tämä etuapurunko kohta varmaan paras kappale näistä, että tässä on maalia reilusti. Kävin tosiaan hakemassa tuossa, varmaan jokainen tietää mistä kaupasta, uuden paineilma letkun paksumpaa Superflexiä, en tiedä yhtään. Hinta-laatusuhte voi olla kohdillaan, jos se vaan kestää, mutta sen näkee sitten, kun sitä aletaan oikeasti käyttämään. Mutta ei siinä. Tämä alkaa olemaan tässä. Pitäisi alkaa vaan purkaan kaikki tämä maalauskoppihärdeli pois tästä. Osat on nyt saatu maalattua ja tämä video alkaa olemaan tässä. Ihan hirveästi en tiedä, tuliko tässä nyt sisältöä vai ei, mutta ennen kuin siirryt seuraavaan videoon, meet syömään kaurapuuroa tai mitä nyt ikinä meekki tekemään, niin jää vielä hetkeksi. Mulla on 6000 tilaajaa nyt tällä kanavalla tullut täyteen, mikä on ihan huikea asia meikäläisille, että teitä on niinkin paljon siellä ruudun toisella puolella, jotka tätä kanavaa seurailee kohtuu aktiivisesti kuitenkin. Niin sen kunniaksi mä ajattelin, että mä arvon yhden tämmöisen lippalakin jollekin onnekkaalle voittajalle. Ja miten siihen voi osallistua, siihen arvontaan, on pelkästään jättämällä tähän videoon kommentti. Ja arvotan niistä kommenteista sitten jollain randomityylillä, että kuka se onnekas voittaja on. Ja aikaa tosiaan osallistua on ensi viikko, eli viikko 10. Se on meillä täällä hiihtolomaviikko, ja minä en ihan hirveästi varmaan täällä tallissa tuu silloin olemaan, ja en tule kuvailemaankaan. Eli voin sanoa, että vähintään 2 viikon tauko varmaan tulee seuraavaan videon ilmestymiseen mahdollisesti, joten mulla on aikaa myös tehdä se video ja arpoa ja kaikki hommat hoitaa sen arvonnan suhteen. Joten ensi viikon sunnuntaihin kello 23.59 asti on aikaa jättää se kommentti tälle videolle, jos tosiaan haluaa tämmöisen lakin itselleen voittaa. Mutta näitä lakkeja saa tosiaan minun verkkokaupastakin logoverkkaritalli.comista. Jos haluat tukea tätä meikäläisen toimintaa, niin sieltä tilailemaan semmosia, ja kaikki rahat, mitä me ylipäätään tällä YouTube-toiminnalla tuun saamaan, niin käytetään tämän kanavan kehittämiseen, eli hommataan kuvauskalustoa, no ylipäätään kuvauskalustoa nyt tähän, ja yritetään saada näistä laadukkaampia näistä videoista. Mutta ei siinä. Tämä video oli tässä, ja muistakaa jättää kommentteja, jos haluatte voittaa hienon lippalakin. Ei siinä. Tältä kertaa morjes!